Pergolan katossa pikkunen amppeli, siinäpä asustaa. Ei mikään tomppeli, kaunota ristikki, siis aito ristikki, me silkistä seittiä tuottaa. Se luottaa tuon lankansa vahvuuteen, sen yhteyteen, maailman kaikkeuteen, kuten kulttuurivaihtoon sen kanssa. Kuten kulttuurivaihtoon sen kanssa peräti. Tämä seitti on kasmateilleissa, niitä kärpäsen silmän ei tunnista. Seittiverkkoon siis kärpänen tarttu, aito istikin ravintokarttu. Verkko rispaantuu käytössä, niin tietenkin. Uuden teko taas vaatii sen proteiinin, mistä ristikki sen sitten loitti. Se on elämän suuruinen pointti. Aito ristikki varmaan on ensimmäinen, joka toteutti totaalikierrätyksen. Se syö huolella riekaleet vanhat, pois jo arachnofobiat inhat.